Hyvää iltapäivää jälleen kerran kaikille. Tervetuloa tähän avoimeen media- ja infotilaisuuteen. God eftermiddag tilalla. Välkommen till det här info på fredag eftermiddag. Mun lisäkseni täällä meillä tänään on sivistystoimialajohtaja Timo Jalonen ja sieltä perusopetuksen palvelualojohtaja Tommi Tuominen myöskin. Ja tietenkin sitten tässä viittomakielen tulkkina Krista Harju. Tänään puhutaan koronatartuntatilanteesta täällä Turussa ja Varsinais-Suomessa, siitä miten lähiopetus on käynnistynyt perusopetuksessa eilen ja sitten näistä yksinyrittäjien tuesta ja niiden maksatuksesta. Ja jälleen kerran kysymyksiä voi esittää tällä puheenvuoron aikana chatissa ja se löytyy sieltä ruudun oikeasta yläkulmasta olevassa puhekupla. Kuvaketta painamalla ja siihen kun kirjoittaa selkeästi kysymyksen, niin sitten käydään nämä kysymykset läpi lopussa. Tästä koronatilanteesta. Meillä viikon 19 aikana on tehty TYKSissä 546 testiä turkulaisille ja niissä on ollut 13 positiivista koronalöydöstä. Eli melko rauhallinen tämä tilanne täällä alueella kaiken kaikkiaan on. Yhteensä turkulaisilla on todettu 160 tartuntaa. Tätä testaamista tehdään aktiivisesti ja se kapasiteetti on ollut riittävä. Kaikki tarvittavat tai oireiset ovat päässeet testattavaksi silloin, kun se on katsottu tarpeelliseksi. Meillä on asumispalveluyksiköiden asukkaista, kotihoidosta tai päiväkodeista ei nyt ole tällä hetkellä löytynyt uusia tartuntoja, mutta me tiedotamme niistä sitten aina ajankohtaisesti, jos näitä tulee. Suojaamisesta on puhuttu hyvin paljon ja suojaimista. Tässä riskiryhmien suojaamisessa nyt sitten tärkeässä roolissa on meidän hoitohenkilöstö ja käydään näistä suojaimista ihan hetken päästä vähän lisää. Mutta mittakaavaa tälle antaa se, että tällä hetkellä tämä tarve on noin 125 000 suunnina suojainta viikossa Turun kaupungissa. Ja me pyrimme tietenkin koko ajan varmistamaan sen, että riittävästi suojaimia on siellä erityisesti asiakas- ja potilastyössä. Näihin on hiukan erilaisia suosituksia ja mennään niihinkin myöskin ihan hetken päästä. Itse asiassa nyt. Ja minulla on tässä koottuna niin tällainen yritetty selventää tätä suojainten käyttöä ja ohjeistusta. Ja niin kuin näette tästä kohta, niin siinä on hiukan eroavaisuuksia siinä, että puhutaanko kotihoidosta ja asumispalveluista, ollaan siellä niin kuin sosiaalihuollon puolella, terveysasemista tai sairaalasta sitten terveystoimen puolella ja sitten tuossa varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa. Mutta tässä nyt lähdetään siis siitä, että kotihoidossa voidaan valita, ja tässä puhutaan nyt niistä potilaista, asukkaista ja asiakkaista, jotka ovat terveitä, eli joilla ei ole näitä hengitystä ja infektiooireita, niin silloin hoitaja käyttää kotihoidossa joko kankaista suojainta, tällaista niin sanottua kirurgista suojainta, tai sitten visiiriä, joka peittää kasvot. Ja samalla tavoin asumispalveluissa ja muissa ympärivuorokautisen yksiköissä, niin valitaan joko kankainen suojain, kirurginen suojain tai visiiri. Ja kun mennään terveysasemien puolelle, niin terveysasemalla henkilökunta ei käytä suojaimia silloin, kun ei ole oireisia asiakkaita. Ja meillähän oireiset asiakkaat, hengitystieoireiset asiakkaat, ohjataan sinne Mäntymään infektiovastaanotolle, terveysvastaanotolle, eli terveysasemalle. Normaalille terveysasemalle ei pidä mennä, jos on hengitystieoireita. Sairaalan osastolla samoin, jos ei ole oireisia asiakkaita tai potilaita, niin silloin henkilökuntaa ei suojella. Ja varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa, niin siellä ei ole oikeastaan mitään suositusta. Ja ohjeessa todettu, että maskia voi halutessaan käyttää, mutta sitten pitää huomioida siihen liittyvät ohjeet, eli käyttää sitä oikein. Ja sitten vielä tämä sairaalan osastoilla sitten itse asiassa jäi mainitsematta, että silloin kun on sitten riskiryhmään kuuluva asiakas, niin silloin sitten käytetään sairaalassa tätä kirurgista suojainta. Sairaalassa sitten näissä olosuhteissa ei käytetä näitä kankaisia suojaimia.
Ja tosiaan, kun tämä mittakaava on niin valtava, niin sen takia meillä näitä kankaisia suojaimia on myös käytössä, ja niin kuin todettu, niin se on myös ohjeistusten mukaista. Ja sitten, jos on epäilty joko asukkaalla tai asiakkaalla, potilaalla joku tällainen COVID-epäily tai vahvistettu tartunta, niin sitten toimitaan eri tavalla. Ja silloin kaikissa ollaan sitten kotihoidossa, asumispalveluissa, terveysasemilla tai infektiovastaanotolla tai sairaalan osastolla tai infektioosastoilla, niin silloin aina käytetään sekä kirurgista suojainta että visiiriä että sitten muuta suojautumista näiden lisäksi vielä. Ja silloin suojaudutaan erittäin hyvin. Ja varhaiskasvatuksessa ja perusopetuksessa sairaana lapsi ei saa tulla varhaiskasvatukseen eikä perusopetukseen tai kouluun ylipäätään. Ja silloin hänen osaltaan ei, tai koulussa tai varhaiskasvatuksessa ei pitäisi joutua kohtaamaan ylipäätään sitten COVID-tartunnan saaneita tai siitä epäiltyjä. Ehkä niin kuin sellainen hyvä huomio tästä, että vaikka tämä tilanne koronataudin ja tämän tartuntatilanteen osalta Turussa on varsin hyvä ja nämä tartunnat ovat olleet laskussa, nyt kevennetään näitä rajoituksia, paikkoja avataan, niin tämä epidemia ei ole ohi. Ja meillä kaikilla on valtavan iso vastuu siitä, että se ei lähde nyt leviämään enempää. Eli muistetaan nämä lähtökohdat siitä, että hyvä käsihygienia, oikein yskiminen, riittävä etäisyys ja ehdottomasti, jos on kipeä, jos on näitä hengitystiä, infektion oireita, niin silloin ei lähdetä töihin, ei lähdetä kouluun, ei lähdetä kauppaan tai yhtään mihinkään, vaan silloin joko pysytään kotona tai sitten hakeudutaan tänne infektiovastaanotolle. Ja me pyrimme, tai emme pitää pyri, vaan teemme tätä tartunnan jäljityksiä ja karanteenipäätöksiä tässä koko ajan tarvittaessa. Kaikki tartuntaketjut jäljitetään ja sitten altistuneista tehdään karanteenipäätöksiä jatkossakin tartuntatautilääkärin toimesta, jos tarvetta on. Ja tässä niin kuin sinällänsä ei ole mitään poikkeusryhmiä, vaan jos tarve on, niin sitten karanteenipäätöksiä tehdään. Eli kaikki hengitystie- infektio-oireiset pitää olla yhteydessä terveysasemalle, ensisijaisesti omalle terveysasemalle puhelimella, sinne ei mennä oireisena, ja pyritään testaamaan sitten kaikki. Meillä voi myös olla tähän Turun koronaneuvontapuhelimeen yhteydessä, ne löytyy ne puhelinnumerot sieltä Turun kaupungin nettisivuilta tai sitten omaan työterveyshuoltoon. Ja siellä sitten terveydenhuollon ammattilainen arvioi nämä oireet ja ohjaa tarvittaessa testiin. Tästä testistä on hyvä huomata, että siellä selvitetään, että onko henkilöllä silloin, kun se testi otetaan, akuutti infektio. Jos testi on positiivinen, niin tällä henkilöllä on tartunta ja silloin hän saa ohjeet siitä, että miten ei tartuteta muita ja miten toimitaan. Jos se testi on negatiivinen, niin se kertoo siitä, että sillä henkilöllä ei ole sillä hetkellä tartuntaa. Mutta hän voi toki saada sen tartunnan vaikka sitten melkein siitä, kun hän kävelee testistä ulos, että se ei kerro muusta kuin siitä, että juuri sillä hetkellä sitä tartuntaa ei ole. Tässä vielä lyhyesti kuvattuna tämän hetken rajoitukset. Muistamme tämän 10 henkilön julkisen kokoontumisen rajoituksen, maksimissaan 10 henkeä. Kesäkuun alustahan tämä nousee sitten 50 henkeä, mutta me elämme vielä toukokuuta, toukokuun puoliväliä. Tässä on reilut 2 viikkoa jäljellä ja tällä 10 hengen rajoituksella mennään tämä toukokuu. Kädet pestään aina, kun mennään sisälle, aina yskimisen, aivastamisen jälkeen ja säännöllisesti sitten muutenkin. Huolehditaan hyvästä käsihygieniasta, huolehditaan näistä turvaväleistä ja jos ysketään, niin yskitään sitten hihaan. Sitten mennään eteenpäin ja seuraavaan aiheeseen ja lähiopetukseen. Tämä on käynnistynyt varsin hyvin
Eilen aamulla lapset, nuoret menneet kouluun hyvin, hyvin lähestulkoon normaali määrissä, eli oppilaita oli läsnä noin 85% tämmöiseen normaalitilanteeseen verrattuna. Koulussa on noudatettu tiukkoja näitä turvallisuus- ja hygieniaohjeita aivan kansallisten suositusten mukaisesti. Siellä on muun muassa sijoitettu pulpetteja eri tavalla, välituntijärjestelyitä on tehty ja ruokailukäytännöissä on huomioitu näitä ohjeistuksia. Kulkemiset ja uudet alut on kaiken kaikkiaan sujunut positiivisella mielellä ja lapset ovat olleet innoissaan, että on nähty koulukavereita ja sillä tavoin on ollutkin monella jo hyviä jälleennäkemisiä pitkän ajan jälkeen. Me ollaan kartoitettu tätä etäopetusta kyselyn avulla. Meillä on peruskouluissa, lukioissa ja ammattiinstituutissa tehty tällainen etäopiskeluun liittyvä kysely nyt huhti-toukokuun aikana. Ja siinä on selvitetty sekä oppilaiden että opiskelijoiden kokemuksia tästä etäopetuksesta. Ja varsin paljon saatu vastauksia. 4-9 luokkalaisista lähes 4000 vastaa ja lukiolaisista 1200 ja yli 1100 ammatillisen koulutuksen opiskelijaa, eli varsin kattava vastausporukka tuossa on ollut ja pääsääntöisesti on ollut positiivisia kokemuksia, on onnistuttu sekä peruskouluissa että toisen asteen oppilaitoksissa. Tämän kyselyn tulokset löytyy kaikki tuolta turku.fi kautta etäopetuskysely 2020, eli meidän kaupungin nettisivujen kautta, mutta jos sieltä nyt muutaman noston ottaisi, niin todellakin suurin osa on oppinut myös ja kokenut oppivansa poikkeusoloissa vähintään yhtä hyvin kuin normaalisti lähiopetuksessa. Ja jotkut ovat arvioineet jopa pystyneet paremmin oppimaan etäopetusjakson aikana. Opettajien yhteydenpitoihin ja opetustuokioihin on oltu tyytyväisiä, mutta sit eniten tällaisia haasteita on tullut näissä vähän vanhempien oppilaiden ja opiskelijoiden mukaan tällaisia oman ajankäytön suunnittelua, sitä oman työnsä johtamista, vähän vaikeita tarttua tehtäviin. Tai sitten on koettu, että on tehty niin paljon, että vapaa-aikaa on jäänyt pienemmäksi kuin normaaliksi tai vähemmäksi kuin normaalisti. Mutta sitä normaalia arkea, missä niitä kavereita on ja säännönmukaisuutta, niin on kaivattu. Ja tämä on aika luonnollista. Aikuisillakin varmasti haasteita tähän oman työnsä johtamiseen osittain, niin sitten vielä tällä tavalla nopeasti pakotettuna lapsilla ja nuorilla, niin se on varmasti osalle ollut haasteellista, mutta varsin hyvin siitä sitten on kuitenkin selvitty. Ja tässä tietenkin vanhemmat on ollut todella isossa roolissa ja apuna ja tukena. Varhaiskasvatukseen myöskin sitten on palattu vähän lähemmäs normaalitilannetta. Eilen läsnä oli noin 57% lapsista, eli edelleenkin varsin maltillinen määrä lapsia, mutta esiopetukseen sitten jo lähes 70% normaalitilanteeseen nähden. Näistä avoimista varhaiskasvatuksen palveluista, mitkä on leikkikerhoja, leikkipuistoja, siellä aukeaa nyt ensi viikon aikana sitten tämä toiminta, mutta tämä avoin päiväkotitoiminta sinällänsä on suljettu tuonne heinäkuun loppuun saakka ja arvioidaan tilannetta sitten sen mukaan, mikä se on ja siitä tiedotetaan hyvissä ajoin, että miten elokuussa sitten toimitaan. Ja vielä kolmas teema tänään on tämä yksinyrittäjien tuki. Tämä maksatus sujuu varsin hyvin. Sitä on haettu ja sitä on myönnetty 1722 toimijalle. Ja näitä hakemuksia on tullut paljon vähemmän kuin oli odotettavissa tai odotettiin. Ja me ollaan pystytty nyt sitten todella hyvin kaikkiin nopeassa aikataulussa maksamaan. Näitä ei ole jonossa ja maksusuoritukset hyväksytyille tehdään päivittäin. Tukea on mahdollista hakea syyskuun loppuun saakka, että kyllä kannustan nyt hakemaan, jos tarvetta on. Ei tarvitse ainakaan sitä pelätä, että se prosessi kestäisi pitkään. Tätä tukea haetaan tuolla Turku Business Regionin verkkosivujen kautta. Siellä on osoite, joka näkyy tässä slaidissa.
turkubusinessregion.com kautta koronainfo, ja sieltä löytyy myös yhteydenottolomake, josta sitten voi saada apua tuen hakemiseen. Muutama fakta ehkä tämän hetken tilanteesta koko maakunnassa työllisyyden näkökulmasta myöskin, eli tällä hetkellä näistä 4500 yrittäjää on hakenut työttömyysturvaa nyt tämän tilanteen myötä, kun on ollut mahdollista. Lomautusten piirissä tällä hetkellä meillä on 24 000 ihmistä Varsinais-Suomessa, ja se on tietenkin varsin harmillista. Mutta sitten näitä ELY-keskuksen rahoitushakemuksia, siellä on tehty, näitä on tuo 2144, ja päätöksiä on pystytty tekemään tähän mennessä 712 koko Varsinais-Suomen alueella. Nämä kulkevat vähän maakunnittain sitten nämä luvut. Niistä meillä ei ole ihan kuntakohtaista tietoa vielä. Finnveran lainamäärä jonkun verran kasvussa. Maaliskuussa 2019 on ollut 9 miljoonaa, maaliskuussa 2020 23 miljoonaa, eli varsin suurta nousua sitten tuosta viime vuodesta tähän vuoteen tuon maaliskuun osalta. Business Finlandin hakemuksia on ollut 25 400 ja siitä kokonaisuus, tämä on niin kuin kokonaismäärä, siitä on tänne Varsinais-Suomeen tai Varsinais-Suomesta olevia hakemuksia ollut toi noin 7-8%. Tähän niin kuin yritystukeen liittyviä numeroita, faktoja vähän siitä. Saa vähän kuvaa, että kuinka paljon niitä täällä on sitten kokonaisuudessaan haettu ja miten sitten, mikä tilanne on siltä osin. Tässä oli nämä tämän päivän teemat. Jos on kysymyksiä, niin mielellään käydään. Ja tosiaan täällä on mun lisäkseni sitten tuota sivistystoimialalta toimialajohtaja Timo Jalonen ja perusopetuksen palvelualajohtaja Tommi Tuominen. Että heiltä sitten saa vielä yksityiskohtaisempaa tietoa tuosta lähiopetuksen palusta tai muusta sinne liittyvistä järjestelyistä, jos kiinnostaa. Mutta kiitos Saara, onko siellä kysymyksiä? Minna, täällä ei ole kysymystä, mutta yksi tarkennus vielä sairaalasta on tullut viesti, että sairaaloissa ei käytetä mitään hengityssuojaimia potilastyössä niin sanottujen terveiden potilaiden kanssa. Mutta kysymyksiä ei ole. Selvä juttu siinä tapauksessa. Toivotan kaikille oikein hyvää viikonloppua. Trevligt veckoslut. Njut av solen och ta hand om dig själv och dina nära. Nauttikaa auringosta ja pysykää terveinä, pitäkää huolta läheisistänne, ja ensi viikolla tiedotustilaisuudet ovat sitten keskiviikkona tuon helatorstain takia. Tallenteet löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Kiitos.